Minä olen Tiina Laajala ja työskentelen Oulun ammatillisessa opettajakorkeakoulussa lehtorina. Ja minä olen Pirjo-Liisa Lehtelä ja työskentelen samassa paikassa yliopettajana. Tervetuloa mukaan! Lähdetään tarkastelemaan, mitä tarkoitetaan ohjauksen käytänteillä ja mitä ohjausmuodot tarkoittavat ohjauksessa. Käsittelemme myös samalla opintopolkumallia. Ohjauksen käytänteitä voidaan lähteä tarkastelemaan selvittämällä, mitä ohjauksen palveluja oppilaitoksessa on. Ohjauksen palveluja on koottu oppilaitoksessa ohjauksen suunnitelmiin. Ohjauksen suunnitelmat saattavat löytyä oppilaitoksista eri nimillä. Ohjauksen suunnitelma voi olla nimetty ohjaussuunnitelmaksi tai opiskeluhuollon suunnitelmaksi tai esimerkiksi hyvinvointisuunnitelmaksi. Usein oppilaitokset kokoavat ohjauspalvelut nettisivuilta löytyviksi ohjaussivustoiksi. Osa oppilaitoksen ohjaussuunnitelmista on voitu tallentaa myös oppilaitoksen sisäiseen intraan. Tiina, mitä tietoa ohjauksen suunnitelmat sisältävät? Ohjauksen käytänteiden toteutus on kirjattu ohjauksen suunnitelmiin. Opetussuunnitelman rinnalle laadittuun ohjauksen suunnitelmaan kuvataan opiskelijoiden ohjauksen tavoitteet, toimintatavat sekä työn ja vastuun jako. Suunnitelmassa kuvataan myös ohjausyhteistyö monialaisissa verkostoissa. Ohjauksen suunnitelmissa on usein hyödynnetty Van Esbroekin ja Wotzin holistista opiskelijakeskeistä ohjausmallia. Tähän malliin perehdyttiin videossa Ohjauksen periaatteet. Ohjauksen suunnitelmat ja ohjaussivustot ovat ohjauksen toimijoille tärkeä työkalu, mutta ne ovat myös opiskelijalle olennainen ja tärkeä suunnitelma. Ne viestivät opiskelijalle, että ohjausta on tarjolla ja ohjaavat oman tilanteen mukaiseen ohjaukseen. Katsotaan vielä opintopolkumallin pohjalta ohjauksen käytänteitä. Kertoisitko Pirjo-Liisa tarkemmin opintopolkumallista? Opintopolkumallissa kuvataan sitä, missä opintojen ja opiskeluvaiheissa opiskelija saa millaistakin ohjausta. Ohjaus alkaa jo ennen opintoja. Hakeutumisvaiheen ohjauksessa opiskelija saa tietoa hakeutumisesta ja opiskelijavalinnan perusteista. Lisäksi hän saa tietoa koulutuksesta ja siihen liittyvistä kysymyksistä. Opiskelija aloittaa opintojen alussa henkilökohtaisen osaamisen ja oppimisen suunnitelman laadinnan. Ammattikorkeakoulussa puhutaan HOPSista, eli henkilökohtaisesta opintosuunnitelmasta, ja ammatillisella toisella asteella HOKSista, henkilökohtaisesta osaamisen kehittämissuunnitelmasta. Molemmilla koulutusasteilla oman oppimispolun rakentaminen ja suunnittelu tapahtuu ohjatusti, kunkin opiskelijan henkilökohtaisten tarpeiden ja aiemman osaamisen perusteella. Näihin suunnitelmiin kirjataan myös henkilökohtainen osaamisen hankkimisen ja osoittamisen polku sekä opiskeluaika. Opiskelijauraohjaus alkaa jo samalla tässä vaiheessa. Ohjauksen tavoitteena opintojen alkuvaiheessa on myös myönteisen ilmapiirin luominen sekä yleiskuvan muodostaminen oppilaitoksen toimintakulttuurista ja opiskelusta. Mitä tavoitteita Tiina ohjauksessa on opintojen etenemisvaiheessa? Opintojen edetessä ohjauksen tavoitteena on opiskelijan oman ammatillisen kehittymisen ja itsetuntemuksen tukeminen sekä omien vahvuuksien tunnistaminen. Tavoitteena on myös oman osaamisen arvioinnin kehittyminen. Henkilökohtaiset suunnitelmat eli HOPS ja HOKS ovat ohjauksessa mukana koko opintojen ajan ja niitä päivitetään opintojen edetessä. Opiskelijoita ohjataan pohtimaan omia uraa- ja elämän suunnitelmiaan. Opintojen päätösvaiheessa ohjauksen painopiste on jatkosuunnitelmiin liittyvässä ohjauksessa. Opiskelijaa ohjataan työllistymisessä ja jatko-opintoihin hakeutumisessa. Myös keskeistä on oman ammatillisen osaamisen tunnistaminen ja itsetunnon vahvistaminen. Jälkiohjauksella tarkoitetaan henkilökohtaisen ohjauksen tarjoamista valmistumisen jälkeen. Tavoitteena on tukea ja ohjata niitä, jotka eivät ole saaneet opiskelupaikkaa tai työpaikkaa valmistumisensa jälkeen. Pirjo-Liisa, mitä ohjauksen muotoja opettaja hyödyntää ohjauksessaan? Opettaja hyödyntää ohjauksen eri muotoja sen mukaisesti, mikä kussakin tilanteessa on tarkoituksenmukaista. Keskeinen ohjausmuoto, jolla opettaja toteuttaa ohjausta, on henkilökohtainen ohjaus. Ohjauksen sisältö lähtee opiskelijan ohjaustarpeesta ja hänen tilanteestaan.
Ryhmäohjaus on myös tarkoituksenmukainen ohjausmuoto. Sen avulla tuetaan opiskelijoiden yhteishenkeä ja ryhmäytymistä opintopiirissä, joka muodostaa opiskelijalle keskeisen vertaisryhmän. Vertaisryhmässä opiskelijat oppivat reflektoimaan ja jakamaan kokemuksiaan. Ryhmäohjaus ei tässä yhteydessä siis tarkoita pelkästään opettajajohtoista työskentelyä, vaan opiskelijoiden vertaistuen hyödyntämistä ja ryhmän yhteistoimintaa. Tiina, entä verkko-ohjaus? Verkko-ohjauksessa voi opettaja tarjota ohjausta sekä kahdenkeskiseen että opiskelijaryhmän väliseen vuorovaikutustilanteeseen. Etäyhteyksien hyödyntäminen on osoittautunut keskeiseksi ja toimivaksi välineeksi ohjauksen toteuttamisessa. Tapahtuipa ohjaus millä ohjausmuodolla tahansa, tärkeää on keskusteleva ote, jolloin ohjaus toteutuu vuoropuheluna. Kootaan vielä ohjausta toimijuuden näkökulmasta. Ohjauksessa tavoitteena on opiskelijan toimijuuden tukeminen. Toimijuutta tuetaan kuuntelemalla opiskelijaa ja edistämällä keskustelua sopivien kysymysten avulla. Opiskelija saa mahdollisuuden kuvata ja kertoa omasta tilanteestaan ja ohjauksen tarpeestaan. Olennaista on antaa tilaa opiskelijan omille ratkaisuille. Ohjauksessa siis tuetaan yksilön kykyä rakentaa omaa elämän uraansa siten, että hän pystyy suunnittelemaan ja tekemään päätöksiä valintatilanteissa.